sit siinä? Sitten on paikat kipeä. Sait hyvin paikattua totta. No, mä paikkaan kaikkea. It's going to be some sauna returns. Also Reijo Juoppari, Juri Paško has been in Heinola several times. Jos tästä ajasta jatkoon meni, niin on kyllä todella kova yltä. Kyllä, ykköskierrokselta asti. Jos mennään puolikauden väliin, niin se on kova juttu. Sekä Stefan Stein että Martin Jenkke molemmat näitä saunaritareita. Sauna Returns aus Deutschland. Kaikki näyttää olevan kunnossa. Alles in ordnung. Alles klar. Siellä jopa hieman vilkuillaan vierustoveriin, ettei tunnu sulkahätää kaikilla olevan täällä vielä. Aikaa on kuitenkin kulunut jo 2 minuuttia tästä. Voi tulla kova erä. Aika vertailun saadaan ehkä hyviä aikoja. Kyllä. Siellä aikavertailussakin vaaditaan jo aika kovia aikoja. Se pitää olla taas sitä sellaista 4 minuuttia, joka riittää. Ja sieltä ensimmäisenä ulos numerosta 2 Heikko Kuus. First competitor out. Heikko Kuus Estonia. Maybe it was because of the fingers. Maybe. Never know. It's very important to power your fingers in the sauna. Yeah, as you can see from this picture is that the best competitors Actually, it's nails. Which burns. if you burn your nails. Ja sieltä numero 141 Stefan Stein, Germany. Ulos. Next competitor out, Stefan Stein. Ja seuraavana kilpailijana ulos numero 68 Sergei Zhukov, Estonia. Kolme kilpailijaa vielä jäljellä. Saksa, Suomi maaottelu, kun tästä nyt tulee. Now it's 5 minutes. And after that we have to remember that it's Ja näin varmasti tulee ulos saunasta. Jatkoon varmuudella siis Reijo Juopperi ja Juri Paško. Aika on kyllä niin kova, että